Ja nyt käydään katsomassa tuolla seinän toisella puolella, onko siellä levottomia vai rauhanomaisia herrasmiehiä. Täällä kaikessa rauhassa odotellaan Aleksi ja Sauli. No, nyt kännykän omistaja tulee ainakin toisesta, molemmin varmaan on. Nyt kysytään ääniä, minkälaisia ääniä on kännykässä Aleksilla. No, Aleksi hehkuttaa Kari Vepsä ja Kirkkaa. Kännykässä? Kyllä. All right, entäs Sauli? Se on toi elokuvasta Mission Impossible. Jaha, semmoiset soundit on. Ja tuleeko ne uuteenkin puhelimeen vai onko suunnitteilla jo uudet äänet? Sieltä vaihalla. En mä vaihda Kari Vepsää, mä hehkutan vielä. Ei, kyllä se saa vaihtaa. Joo. Että ei mitään ihan absoluutteja, paitsi tietysti Aleksi, sillä on hyvin jyrkät mielipiteet. Sauli on vähän tämmöinen pehmo. Joo. Toisempi. Osta tämä, se on hyvä. Kärri on, se on saletti valinta. Nyt on harrastukset vähän muuttunut. On tosiaan bodaus ja bongaus. Ja pääharrastuksena mainitsin 400 metriä aitajuoksu. Sekä uimahyppy. No, se on armoton brassailija, niin varmaan tästä tulee tästä videostakin selville. Ja Se on mies, no ainakin perittäin määrätietoinen ja voimakas tahti. Se nyt varmaan kuvaa. se on niin sen verran rapea monni, että sille kelpaa kyllä kaikki. Että vaikka se mitä yrittää selittää, niin mikä mä nyt mainitsin hyvännäköiseksi naiseksi. Jos ehdottomasti sporttinen pitää. Silmiin kiinnittyy ekana puolella. Naisellinen. Harrastuksia ainakin. Uimahyppy, 400 metrin aitoja. Ihan oikeasti, vaan nähnyt sitä Kyllä ne ihan oikeasti, mutta brassailu on se ykkösharrastus. Mä väitän edelleenkin, että ystäväni Alfredkus Foinikkialainen, a.k.a. Foi, ja minut itseni niin huumattiin tuohon videoon. Filmi on täysin poikki ensimmäisen kahvikupin jälkeen. Sitä. Täällä löytyy sitä kahvia lisääkin. Ottanut ottaa taas. Olen ottanut ikävä kyllä. Ei taas tiedä mitä tapahtuu. Nyt katsoo siihen kahvia. Missä tunnelmissa olet Anniina nähtyisi tämän? Ihan hyvät tunnelmat, että hän näytti ainakin hoitavan tuon brassailun ihan niin kuin sujuvasti. Oli alan harrastaja. Ilmeisesti. Entäpä Sanna? Ihan hyvät vaikutti. Itse tuntuu ainakin kohdalla. Sitten saimme jopa todisteita. Mites näin? Psykologinen analyysi herrasmiehestä. No vähemmän psykologinen ja tanssityyli ainakin oli hyvin vetävä. Että. Joo. Huomasit sellaisen asian? Joo. Täällä on 3 samaa nimeä ja se on Aleksi. Tule Aleksi tänne salin puolelle. Noin. Niin, terve. Tulit tänne sitten brassailemaan. Oli pakko lähteä. Irti joo. No niin, hyvä. Odota hetki ennen kuin alat kysymään. Käydään tuolla Maritan luona vielä. Ennen kysymään. Sä nämä kaikki kysyä? Kyllä mä ajattelin lähteä tuohon. No katsotaan, tästä onko ohjelma-aika. Tästä on perustiedot. Joo, selvä. Jatkoaikaa ehkä Yleisradio antaa tälle ohjelmalle. Loistavaa. No niin, aloita vaan. Joo, eli ensimmäinen ihan tämä peruskysymys. Paljon nousee penkiltä isoja lukkoja kanssa? Anniina. Oikein naisille sopiva kysymys.
Se olisi varmaan sitten semmoinen kilon verran. Mitä sanoo Sanna? 15. Entä toinen Sanna? No mä voisin sanoa sitten sen ehkä 200 grammaa voisi nousta jo. Vahvoin tyttö. Intohimoinen harrastus vielä. Intohimoinen pujottelija. Joo. Toinen erittäin tärkeä kysymys, niin sopiko mielestäsi viikset Turkin lippuun? Ja jos se ei sovi, niin perustele. Sanna, keskeltä. Sopii erittäin hyvin, koska Loistava. semmoisethan niillä on. Aivan. Sanna. Joo, kyllä ehdottomasti sopii. Ja Anniina. No eiköhän ne siinä samassa sitten mene. Eivät pistäneet pahaksi. Ei kukaan varmaan olisi pystynyt perustelemaan, minkä takia ne ei sopisi. Seuraava aika paha. Testaa vähän tämmöistä musiikillista kykyä. Eli Visla on mulle Dallasin tunnussävelmä. Jos et muista Dallasin tunnussävelmää, niin sano Kosonen pehmeällä S-llä. Täältä lähtien. En muista nyt Dallasin tunnussävelmää, eli Sano Kosonen. Kosonen. No joo. Ei tällaista kysymystä ei ole aikaisemmin täällä esitetty, mutta nyt se esitettiin toinen Sanna. Ei kun anteeksi, Anniina. Jaha, no eiköhän mä kans sano sen Kosonen sitten. Aivan loistava. Sanna keskeltä. Samat vaan, Kosonen. Terävä. Mieleni tekisi kysyä, minkä takia pitää sanoa Kosonen, mutta eipäs kysy. Joo, se on ihan hyvä. Mennään eteenpäin. Viimeinen kysymys oli pakko liittyä jotenkin tähän seksuaaliseen kanssakäymiseen. Niin mitä haluat, että mies sanoo silloin rakastellessa? Pannaan A, puh. B, oh yeah. Vai C, kohta Gary kiipeä selkään. Anniina. Joo. Mitäs siihen laittaisi? Vaikka se A-vaihtoehto, semmoinen turvallinen, jos se nyt pystyy mitään siinä sanomaan. Joo. Sanna. Ehdottomasti C. Toinen Sanna. No minun mielestä saisi pitää suunsa kiinni, mutta sanotaan nyt vaikka se oh yeah sitten. No niin. Tässä nämä tärkeimmät tuli. Niin tuli. Nyt sä vaan sit pohdiskelet hetken aikaa. Pohdi hetken aikaa ihan. Rauhoitut sinäkin joskus. Joo. No niin. Mitäs Aleksi sanoo? Kyllä, Gary lähtee kaivelemaan tuolta toista puolta jokkeja ja valitsee turkulaisen Anniina. Ja se oli Anniina sitten. Käännymme ja lippu tuli Käännytäänpä siihen. tuohon suuntaan. Katsotaan Aha, nyt käännytään eteenpäin. matkakohdettamme. Sehän on siis Levi. Joo. Urheilu. Niin kauan kun nyt tuntuu, että Niin uskallatte. se voit hoitaa tämän puhumispuolen, kun sun riittää. No niin, ja mitäs näyttää? Sä voit kertoa tämän Tuo videon. on semmoinen taikarumpu. Uskot se semmoisiin? En ole ikinä käynyt, kyllä mä käyn testaamassa. No niin. Mä uskon, että semmoinen testijoukko lähtee nyt, että hyvää matkaa. Kertokaa meillekin se. Kuule Anniina, Joo, kyllä. Kuinka kävi? onnea matkaa ja Kiitos. kiva kun kävi. Sulla on tuo puhelinnumero ja